Oi, oikein mahtava päivää, arvoisat katselijat. Tän on taas Parmies 12. Ja no, tämä voi tulla aika myöhään tämän uuden vuoden spesiaalin, mutta no, pahoittelut siitä. Mulla on kaksi musiikkia täällä valittuna, ja ne on kuvauksessa tietenkin löytyy. Näyttää, että mulla on Minecraft päällä ja niin edespäin. Mutta tässä voisin mainita, että kaikille minun rakkaille tilaille ja rakkaille kavereille, joita muuta Skypestä löytyy. Ja nyt voin kertoa, että minutkin löytyy tätä Skypestä. Että jos haluatte minun kavereksi, niin Sparmies 12 nimellä löytyy. Ja minä katson nyt nimeä Gamer Bounty. Se on minun OC-ni. Ja mulla on lempi OC-ta. Ja mulla on muitakin näitä tuttavia kavereita täällä. Ja vähän omia porukoita. Mutta kumminkin pääasiana, että toivotan kaikille erittäin hyvät uudet vuodet nytten. Ja tarjon pienen diaesityksen näistä kuvista. Ja selitän siinä pikkusen, että kuulun näistä aikoista, että ketkä ne on tehnyt ja niin päin. Useimmat minä on bongannut ja useimmat on tehnyt ja useimmat on kaveri tehnyt. Ja niille oikein mahtavat kiitokset. Ja Tormari teki mulle tästä Snowcropissa kuvan, mutta sitä kuvaa ei nyt tällä hetkellä löydy. Koska se on jossakin osa minut muistissa, mutta annetaan tuo musiikin vaihto tuohon Snowcroppiin. Ja se sopii paremmin tähän tunnelmaan, että kun me tässä aletaan nyt puhumaan vähän tällaisia pikkusen vakavista asioista. Ja sellainen pikkusen. Ja tää on niin koskettava biisi, että tässä ei voi olla. Mutta odottakaa pikku hetki, minä tuun ihan kohta takaisin. Mulla on mikki mukana. No niin, I'm back. Sori tosta, koska omat porukat. Ne on aina pilomassa vähän tunnelmaan. Mutta tää on niin surullista ajatella, että te ootte niin ihania ystäviä. Ja haluaisin olla tosissaankin teidän ystäviä aina. Vaikka sattuisi jotakin, minä olen aina teidän ystävänne. Siksi minä tarjoan teidän esitykseen. Snowcropin musiikilla ja selostan pikkusen tässä, elikkä nauttikaa tästä. Rosehert on Gamerponin tyttöystävä, joka hän tapasi tässä kun ja nämä voittajat mennä nopea etikään. Tässä on näitä kuvia, mitä minä ja kaverini ja kaverit on tehnyt mulle. Mutta kumminkin teille oikein mahtavat kiitokset. Ja minä olen tehnyt tietenkin itsestäni kuvia, eli Gamer Bonista. Ja vähän toisenlaisempaakin kuvaa. Ja voitaisiin sanoa niin, että minä en ole lopettunut YouTube-katsomista, mutta minä olen jäämässä vaan pikkuselle tauolle. Minun kaikkien kaveritten kanssa. Ja haluaisin toivottaa teille kaikille oikein rauhallista uutta vuotta. Ja erityiskiitokset tulee kaikille minun suppaajille, tilaajille ja minun tilattaville. Siis teille on tulossa oikein mahtavat uudet vuodet. Ja toivottavasti me nähtäis oikeastaankin livenä.
välttämättäis ihan oikeesti. Minä on hyvin kiinnostaa tätä joskus, me voitais tavata livenäkin. Ei se tapaa sitten minunkin livenä. Ja minä haluaisin tavata teijät. Että eipä tässä kummempaa kuin haluaisin vaan nähdä livenä teijät ihan livenä nähdä. Ja sellaisiin vakavampiin asioihin, että mikä on vielä minun YouTube-pettämisen no, hommat tässä vähän vienyt vetämään kauemmin aikaa. Se on vienyt tämä työ, omat porukat ja rakkaani. Ne vie muuta kaikki ne työt ja ikävät tästä YouTube-pettämishommasta, että ne ehdit tehdä kuvauksia. Niitä tulee kyllä ajallaan niitä kuvauksia, mutta niitä ei tuu aina joka päivä kuvattua. Mutta niistä vakavista asioista on justi se, että miksei tuu kuvausta ja miksi on surussa iloinen, kun mulla on näin mahtavia kavereita. Ja minä toivotan teille kaikille oikein mahtavat uudet vuodet. Ja kiitos, kun tuossa olet teidän kaverit. Parvies kuittaa ja kiittää. Ja toivottavasti nähdään livenä. Se on Mauttelis, moi.